mitäs tää nyt kommentoi sitten. Oikein löydä syytä, miten me tällään esiinnyttiin. Muuta kuin, että oli viikonloppu vapaa, 2 vapaapäivää ja eilinen harjoittelu on epäonnistunut varmaan totaalisesti, kun meillä ei ole mitään valmiutta pelata eikä taistella ja eikä mitään. Niin kun, että oltiin kyllä liian tyhjiä ihan totaalisti kaiken puolin tänään. Että Tepsi sai ihan turhan liian helpon voiton. Ei pystytty edes taistelemaan. Kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Juha Pajuoja. No joo, arvokkaat pinnat. Aika koominen kierros jollain tapaa, että 5 sarjan kärjestä häviää pelinsä ja 6 seuraavaa voittaa. Eli kaikki noin tuossa meidän yläpuolella olevat voitti. Niin kuin Raipe sanoi, niin nämä on ollut kovia taistelupelejä Ilvestä vastaan ja me on aikaisempiin lähdetty vähän semmoisen pelivirtaukseen, hypätty siihen mukaan ja lähdetty aika avoimesti pelaamaan niitä pelejä, niin ne ei ole ollut meidän hanskassa ollenkaan ne pelit. Tänään lähdettiin vähän eri lailla tuohon peliin ja pyrittiin vähän himmaa sitä vauhtia ja pelaa enemmän sen kiekon kanssa. Ja mun mielestä se, niin kuin, se toi hyvän tuloksen siihen ja tärkeät pisteet. Eihän tämä nyt mikään supermatsi kaiken kaikkiaan ollut, mutta se mikä oli hienoa, niin meillä oli 100% ylivoima tänään. Näköjään alkaa toimia. Kiitos. Kiitos. Kysymystä vuoro. Maalivahdin vaihtanut, oliko loukkaantumista vai pelillisestä? No ihan vaan joukkuetta herätelleksi. Miksi te Raipo olette niin pehmeitä esimerkiksi? Ajattaisiko taistelijassa, niin tulisi vähän jäähyjäkin, jos olisi vähän kovempi. Ja puolustus oli aika löysä. Sieltä tultiin kuin ladonovista läpi. Se on muuta sitä. Mä tässä äsken yritin sanoa, että jotain on tapahtunut viikonlopun aikana. Että No Juha, oli kiva, kun pojat onnistus, pikkupojat. No oli tietysti joo, ja Freemanin ensimmäinen liigamaali ja muutenkin nelosketju pelasi varsin mallikkaan peli kaiken kaikkiaan. Ja se mikä oli hyvä, niin kolmas erä me pelattiin niin kuin fiksusti. Pidettiin se peli tavallaan niissä asemissa ja ihan hyvin. Pariaa ja aina kiekko alla, niin ei tullut mitään. Niin, kyllä. Myös kokeilemat pelaajat onnistuivat ainakin numeroiden valossa Koskelanta ja sitten myös Lokke. Mikä hänen tilanteensa on tällä hetkellä? No, spekuloitu aika paljon. Mä pyrin vaan valmentamaan poikaa paremmaksi joka päivä. Että Ari Vuori voi vastata noihin kysymyksiin. Okay. Mitä kiinnität huomioon puolustamisen kannalta? No joo, kyllähän semmoinen kamppailupelaaminen on se hänen niin kuin eniten parantamista vaativa luisteluvoima. Mutta sitten kun hän on kiekon kanssa, niin näkee kyllä kentä hienosti, niin kuin tänäänkin muutama hieno syöttö osoitti. Toisaalta näin paljon tilaa ja aikaa harvemmin. No joo, ei tämmöistä peliä ihan isossa kaukalossa vielä vauhti näin hiljainen, niin tämmöisessä kyllä onnistus varmaan meikäläinenkin. Uskoisitko hänen pelaavan viikonloppuna? Ai nyt tulevana viikonloppuna meillä? En halua kommentoida asiaa.